Jalkapallo on maailman suosituin urheilulaji ja yhteinen kieli heille, jotka ei ehkä muuten ymmärtäisi toisiaan. Jalkapallo tuo ihmisiä yhteen sosiokulttuurisesta taustasta riippumatta ja auttaa sopeutumaan osaksi yhteiskuntaa. Mutta miten me voidaan jalkapallon avulla auttaa tätä sopeutumista ja miten me voidaan ehkäistä syrjäytymistä niin, että lähtökohdat esimerkiksi työllistymiseen olisi kaikilla ihan samat? Eli yliopiston lehtori ja dosentti Helsingin yliopistosta Tarja Tolonen, mitä syrjäytymisellä oikeastaan tarkoitetaan? No, useinhan meillä puhutaan paljon, että niin ja niin monta nuorta syrjäytyy ja sitten lasketaan kuinka paljon eri budjeteissa, että kuinka paljon se tulee maksamaan yhteiskunnalle. Mutta oikeastaan syrjäytyminenhän on suhde johonkin, eli nuorten tai aikuisten suhde yhteiskuntaan. Ja sitä pitäisi miettiä, että miten erilaiset järjestöt, instituutiot, niiden kautta nuoret joko kiinnittyy yhteiskuntaan tai ei kiinnity yhteiskuntaan. Et jos me nähdään tämä syrjäytyminen enemmän semmoisena yhteiskuntasuhteena kuin yksittäisten ihmisten numeroimisena, niin silloin me ollaan enemmän analyyttisillä jäljillä. Ketkä on sit suurimmassa vaarassa syrjäytyä? No, meillähän on tietenkin, voidaan puhua myös riskiryhmistä kuitenkin, että meillä on sellaiset, tai puhutaankin usein sellaiset, että on nuoria, joilla on koulunkäynti jäänyt kesken. Ja aina, jos nuorilla on, puhutaan myös siitä tutkimuksessa, että mitä koulutetummat vanhemmat, sitä helpompi on sitten ikään kuin nuorenkin jatkaa koulutusta. Eli koulutuksen puute on yksi, ja sitten välillä meillä on myös paikalliset ja välillä on sitten tiettyihin ryhmiin, eli vaikka että jos meillä on maahanmuuttajataustaisien nuorten, että heillä ei ole sitä koulutuskokemusta positiivisia ja mahdollista päästä koulutukseen, niin kyllä hekin on tässä ryhmässä mukana erilaisten tutkimusten mukaan. Mutta itse korostaisin enemmänkin sitä, että meidän pitäisi katsoa näiden instituutioiden ja järjestöjen, vaikka urheilujärjestöjenkin näkökulmasta siitä, että mitä me voidaan tehdä, jotta yksittäiset jäsenet, nuoret pääsisivät paremmin mukaan siihen toimintaan. Yhtenä suurimmista syrjäyttävistä tekijöistä on rasismi. Suomessa asuvista alle kouluikäisistä lapsista ulkomaalaistaustaisten osuus oli vuoden 2019 lopussa jo 11%, mikä tarkoittaa sitä, että pääkaupunkiseudulla asuvista alle kouluikäisistä lapsista jo joka neljäs on ulkomaalaistaustainen. Tänä vuonna julkaistu yhdenvertaisvaltuutetun tekemä tutkimus afrikkalaistaustaisten henkilöiden kokemuksista Suomessa osoittaa kuitenkin, että rasistisesta käytöksestä kärsii edelleen valtaosa ei-valkoisista ihmisistä. Rasismi vaikuttaa ei-valkoisten nuorten ja lasten elämään kokonaisvaltaisesti. Tästä on tehty paljon tutkimuksia, ehkä tuoreempana nyt sitten yhdenvertaisuusvaltuutetun tekemä selvitys afrikkalaistaustaisten suomalaisten rasismikokemuksista. Ja helposti, ehkä enemmän niin kuin valtaväestön piirissä, niin rasismi ymmärretään vaan sellaisena näkyvänä, aggressiivisena tai yksittäisinä tapauksina. Mutta niin kuin tutkimuksista selviää, niin rasismin kokemukset on hyvinkin arkipäiväisiä. Ne voi olla ihan pelkästään katseita, eleitä ja ilmeitä, jotka sitten koetaan kuitenkin niin kuin rasistisina ja syrjäyttävinä. Rasismia mä oon kokenut jo monesti. Nyt aikuisiällä paljon vähemmän, mutta siis joo, nuorena koin kyllä tosi paljon. Ja sitten mulla oli silleen, mä olin tosi onnekas tietenkin, että mä olin nuorempana kansainvälisessä koulussa. Niin meillä oli ympäri maailmaa jengiä ja siellä puhuttiin englantia ja suomea sekaisin. Että siellä en kokenut, mutta sitten just ehkä niinku koulun ulkopuolella. Että sitten treeneissä ehkä nuorempana kentillä, fudiskentillä nuorempana, mutta ei ole ollut mitään semmoisia, että olisi joutunut vaikka niin kuin tappeluihin tai tämmöisiä, että se ei ole ikinä mennyt niin pitkälle. Et enemmän semmoista huutelua sitten jostain toiselta puolelta katua tai näin. Että
sellaista. Onko sä kokenut, että nämä on vaikuttanut suhun jollain tavalla, sun identiteettiin tai kasvamiseen? Ei kauheasti. Et onneksi tosi nuorena jo mun äiti sanoi, on oppinut tavallaan sen, että rasismi on väärin ja tavallaan, että mulle opetettiin aina, mun äiti kertoi mulle jo tosi nuorena, niin kun, selitti, että mahdollisia syitä, minkä takia ihmiset ajattelee näin ja näin. Et jotenkin se ymmärrys siitä koko aiheesta on ollut aika hyvä jo nuorena, niin se on ollut enemmän sellaista, että joku on huutanut ja en ole niin kuin välittänyt. Tietysti kyllähän se niin kuin sattuu, siis silleen, varsinkin nuorempana, niin kyllähän se oli semmoinen, että kyllä se niin kuin sattuu ja tuntuu, että ei se ole kivaa ikinä, kun joku haukkuu tai näin, mutta jotenkin olen osannut ihan hyvin blokata sitä. Joo. Mutta joo, rasismi on hankala asia, koska se on niin kuin, tai ainakin mä koen, että on hirveästi ihmisiä, jotka niille joku ehkä kulttuuri tai tavat, ne ei vaan ymmärrä sitä kulttuuria tai ne ei käsitä sitä. Se ehkä pelottaa tietyllä tavalla niitä, koska ne ei tiedä. Ja sitten ne jotenkin käyttää sen epätietoisuuden takia tiettyjä sanoja tai niillä on ennakkoluulot jotain kohtaa. Et tosi harvoin on niitäkin, jotka vaan on ihan silleen, että mä vihaan tai jostain syystä. Kukaan ei synny rasistina, että se on, ne on oppinut sen jostain. Mutta jotenkin mä koen, että täällä vaikka stadissa, niin täällä ehkä enemmän on sellaista epätietoisuutta, ennakkoluuloa, koska ne ei oikeasti ymmärrä kulttuuria. Onko mahdollista, että ihminen käyttäytyy rasistisesti sitä välttämättä itse tiedostamatta? Varmasti, ja niin sitä paljon tapahtuukin. Mutta sitten toisaalta sitä voidaan käyttää niin kuin sen rasismin kokemuksen vähättelyyn. Eli se on myös niin kuin tyypillistä, että jos rasismin kokemuksista vaikka yrittää kertoa aikuisille, opettajille, vanhemmille tai esimerkiksi nyt sitten niin kuin seuratoiminnassa valmentajille, niin niitä rasismikokemuksia saatetaan vähätellä. Saatetaan sanoa, että on jollain tavalla liian herkillä tai ei niin kuin uskota sitä tai sanotaan, että, no, että se voi olla vain jotain pientä pilaa tai se nimetään jollain tavalla semmoiseksi tavalliseksi kiusaamiseksi. Mutta että rasistinen kiusaaminen on kuitenkin hyvin erilaista kuin niin kuin tavallinen kiusaaminen. Tietysti mihin siihenkin pitää niin kuin puuttua, mutta et se on niin kuin ehkä sellainen, että niitä rasismin kokemuksia ei saisi missään tapauksessa vähätellä ja ne pitäisi ottaa tosissaan niin kuin missä tahansa yhteiskunnan osa-alueella toimitaan. Ja niin kuin, ettei sitten se nuori lapsi tai aikuinen, joka on sitä rasismia kokenut, tuu niin kuin uudelleen kohdanneeksi rasismia sen vähättelyn kautta. Eli piilorasismista, niin se mun mielestä nyt ei ole ihan kauhean hyvä termi, koska niin kun siellä taustalla on kuitenkin jotenkin aina ne sellaiset niin kun rakenteelliset ja institutionaaliset systeemit, joka mahdollistaa sitten ja niin kun sisäistetyt toimintatavat, rasistiset toimintatavat tai tavat puhua asioista. Esimerkkejä esimerkiksi just omassa tutkimuksessani on se, että oppilaita, joita kutsutaan maahanmuuttajaoppilaiksi, ohjataan tietyille koulutusaloille. Esimerkiksi mun aineistossa ja useammassa muissakin tutkimuksessa on tullut esille se, että erityisesti ruskeita tyttöjä ohjataan lähihoitajakoulutukseen. Vastaavia esimerkkejä on varmaan paljon. Sitten toisaalta just esimerkiksi se, että vaikka olisi Suomessa syntynyt, suomea äidinkielenään puhuva, mutta ruskea tai musta, ei valkoinen, niin saatetaan just kysyä, että mistä olet kotoisin. Tai toistaa, että jos vastaa, että olen suomalainen, niin mutta mistä olet oikeasti kotoisin. Että tämän tyyppisiä, mutta et se, että niistäkin niin kuin näistä esimerkkeistä tällaisista arkipäivän, joita sitten ehkä voi kutsua niin kuin piilorasismiksi tai sitten niin kuin ymmärtämättömyydeksi, niin se, että niistä puhutaan ja näitä esimerkkejä tuodaan esille, niin auttaa myös sitten niin kuin valtaväestöä ymmärtämään, että mitä tulee tehneeksi, jos tällaisia kysymyksiä esittää. Liikunta ja seuratoiminta luo luonnolliset puitteet vuorovaikutukselle
Ja tämä onkin ensisijaisen tärkeää nimenomaan lasten välisessä kommunikaatiossa, mutta myös lapsen ja aikuisen välillä. Sosiaalisten suhteiden muodostaminen ja tällainen yhteenkuuluvuuden tunne on tosi tärkeitä identiteetin muodostumisen kannalta. Ja nämä kaksi muodostaakin yhdessä elämän yhden isoista peruspilareista. Miten sun mielestä jalkapallolla ja tällaisella seuratoiminnalla niin pystytään niin kuin rakentamaan sitä sellaista yhteisöllisyyttä ja sellaista yhteenkuuluvuuden tunnetta jo niin kuin pienestä pitäen? Että olisit suunnitelmissa ruveta ammattijalkapalloilijaksi tai ruveta tekemään ihan jotain muuta elämässä? Joo, siis niin kuin futis mun mielestä niin kuin itsessään luo sitä yhteisöllisyyttä, että en mä tiedä, se että sulla on niin kuin, sä oot saman tien nuorena tekemisissä monen, mun mielestä niin kuin sanoin, niin meilläkin on eri taustaisia ja vieläkin eri taustaisia eri maalaisia pelaajia, mutta varsinkin ehkä nuorempana se, että mä itse uskon, että joukkojen urheilu on sellainen, että mä ainakin itse haluaisin, että mun oma lapsi olisi mahdollisimman nopeasti vaan jossain porukassa urheilemassa. Että joo, itsessään se jalkapallo on ja joukkueurheilu muutenkin. Mutta niin, seuralla on myös mun mielestä iso vastuu siinä, että se tärkein asia on mun mielestä, että lapset kokee, että tää on niin kuin turvallinen ympäristö, että se on niin kuin kivaa tulla harjoituksiin. Ei vaan sen takia, että ne pääsee pelaamaan sitä futista tai mitä onkaan, vaan että ne haluaa tulla tänne, koska täällä on kiva valmentaja, täällä on kivat joukkuekaverit, täällä on kivat huoltajat. Silleen, että se on oikeasti tosi tärkeää. Se on vieläkin sama oikeastaan tässä aikuisiässäkin. Mä veikkaan, että jos kysyt monelta, että minkä takia tuu treeneihin, niin joo, varmaan se ykkösasia on se, että haluaa tulla paremmaksi ja tykkää fudiksesta, mutta kyllä toi niin kuin ympäristö ja se yhteisö tässä on se kyllä tosi tärkeää myös. Että, ja myös se, että pelit sujuu, niin pitää olla hyvä meininki tuossa kentän ulkopuolella. Et siis se, kun aikaisemmin sanoin, että vaikka jalkapallo näyttäytyy niin kuin monikulttuurisena ja moninaisena niin kuin urheilulajina ja harrastustoimintana, niin just se, että se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että se olisi jollain tavalla rasismista vapaa. Mutta sitten toisaalta siinä niin kuin on myös se puoli, että esimerkiksi tämmöinen niin kuin representaation tärkeys. Eli se, että on niitä niin kuin harrastuspiirissä just muita lapsia, valmentajia, huippupelaajia ja muita niin kuin seuran toimijoita, jotka niin kuin näyttää sinulta, niin se on myös tosi tärkeää. Mutta just se, että se ei saisi niin kuin sitten kuitenkaan se niin kuin antirasistinen työ seurassa esimerkiksi jäädä vaan sille tasolle, että se niin kuin kiteytyy vaan siihen, että osoitetaan, että meilläkin on ruskeita pelaajia, meilläkin lisätään niin kuin monikulttuurisuus tai antirasisti johonkin tavoitteisiin, vaan että se pitää niin kuin olla niin kuin moninaisempaa se työ sitten kuitenkin. Mutta että representaatio on hyvin tärkeää. Ja se niin kuin yhteisöllisyys ja se, että on niin kuin joukkueessa esimerkiksi niin kuin muita itsensä näköisiä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen mukaan kotoutumisella tarkoitetaan sitä, että maahanmuuttava henkilö kokisi olevansa yhteiskunnan täysvaltainen jäsen, jolla on uudessa kotimaassa tarvittavat tiedot ja taidot. Kotouttamisella puolestaan tarkoitetaan niitä viranomaistoimenpiteitä, jotka edistää yksilön kotoutumista hyvinvoinnin, terveyden, koulutuksen ja työllisyyden lisäämisen keinoin. Liian suuri rooli kotoutumisesta sysätään usein kotoutujan vastuulle. Miten urheiluseura voisi ottaa toisen puolen tästä vastuusta kantaakseen? Mitä tällä kotouttamisella itse asiassa tarkoitetaan? No virallisesti ja ideaalisti se kotouttamisella tarkoitaan tämmöistä kaksisuuntaista kotoutumista tai kotouttamista, johon osallistuu siis valtaväestö ja suomalainen yhteiskunta plus myös sitten nämä niin kuin kotoutujat. Mutta käytännössä sitten kuitenkin näyttäisi siltä, että se vastuu on niiden kotoutujien puolella enemmän. Ja toisaalta myös sitten on niin kuin nähtävissä tällainen niin kuin ideaali kotoutuja näissä keskusteluissa ja tavoitteissa, poliittisessa päätöksenteossa ja kotoutumisen käytännöissä. Ja se ideaali kotoutuja on sellainen, joka oppii kielen nopeasti, se työllistyy nopeasti, se kouluttautuu tietyille niin kuin niille aloille, missä tarvitaan, missä on työvoimapulaa. Ja
En väitä, etteikö niin kuin kotoutujalla olisi niin kuin, oma osuus siinä, että mihin ja minne hän niin kuin kotoutuu. Et ei hekään ole niin kuin mitään tämmöisiä pelkkiä pelinappuloita. Mutta et se, että kun luodaan kuvaa tällaisesta ideaalista kotoutujasta, joka niin kuin nopeasti ja tehokkaasti ja täydellisesti kotoutuu, niin ongelmana voi olla se, että jos sitten ei olekaan sellainen kotoutuja, ei esimerkiksi opi kieltä, tai ei onnistu pääsemään koulutukseen, tai ei onnistu pääsemään työelämään, koska sitä myös niin kuin rasismia ilmenee myös työhönotossa ja opiskelupaikkojen niin kuin ottamisessa, niin sillä voi olla niin kuin hyvinkin vakavia seurauksia sitten sen niin kuin nuoren tai aikuisen arkeen ja siihen niin kuin omaan elämään, kun ei pystykään niin kuin olemaan se ideaali, miksi niin kuin se kotoutumisprosessi tähtää. Minkälainen urheiluseuran tai liikunnan rooli ylipäätään voisi olla tällaisessa prosessissa? No niin kuin kaikki oikeastaan lasten ja nuorten elämän osa-alueet just koulutuksessakin, mutta myös ihan samalla tavalla harrastustoiminnassa, niin tarvitaan aktiivista antirasistista työtä. Että niin kuin se, että toiminnot, toimenpiteet, käsitteet, ajatukset ja asenteet muuttuu, niin se ei ole niin kuin mikään semmoinen yhdessä yössä tapahtuva muutos. Ja myös se, niin kuin se pitkäjänteinen työ ja se niin kuin, semmoinen niin kuin itsereflektiivisyys, myös sen niin kuin valkonormatiivisuuden pohtiminen, niin se vaatii paljon. Se voi olla tosi kivuliasta, se voi olla tosi niin kuin, harmitusta ja vihaa ja pelkoa ja ahdistusta herättävää niin kuin valtaväestössä. Mutta jos niin kuin esimerkiksi seuratoiminnassa halutaan aidosti toimia antirasistisesti ja niin kuin tehdä sanoma selväksi sekä pelaajille että niin kuin vanhemmille ja perheille, että tässä seurassa toimitaan antirasistisesti, niin se vaatii niin kuin paljon työtä. No, seurayhteisö on tosi tärkeä. Siis täällähän niin kuin, oppii kieltä, oppii tuntemaan toisia, oppii tuntemaan keskenään erilaisia ihmisiä. Ja olen seurannut erilaisia vaikka jalkapalloseuroja, joissa on hyvin tällainen mukaanottava henki, ja silloin myös erilaiset nuoret löytää sinne. Ne uskaltaa tulla sinne, niillä on semmoinen olo, että mut hyväksytään täällä. Ja silloin seuroissa voisi vähän katsoakin sitä, että kuka sinne tulee ja kuka sieltä lähtee. Että onko niin kuin, millainen henki heidän omalla seurallaan on. Ja aikuisten puuttuminen on valtavan tärkeää ja luottamuksellinen suhde nuoriin on ehdottoman tärkeää kanssa, että miten sitä saadaan ylläpidettyä ja siihen sitten mahdollisiin epäkohtiin puututtua, kyllä. Ja sitten myöskin se, että miten niin kuin sen seuran julkisuudessa puhutaan niin kuin erilaisista ihmisistä, miehistä, naisista, miten HJK suhtautuu erilaisiin ihmisryhmiin, niin se on tosi iso asia, että miten pienet pojat, pienet tytöt kokee tämän. Onko heillä väliä? Moikka Rasse. Sä olet HJK:n juniorivalmentaja ja mukana myös iltapäiväkerhotoiminnassa. Kerro vähän sun taustasta, koska sä oot muuttanut Suomeen ja mistä sä oot kotosi? Joo, mä oon Afganistanista kotoisin ja muuttanut 2000-luvulla kesällä Iranista Suomeen kiintiöpakolaisena. Ja meidän perheessä on äiti ja isoveli, että tosi pieni perhe. Okei. Joo, kyllä. Joo. Missä vaiheessa jalkapallo tuli sulle sit mukaan kuvioihin? Se tuli ihan lapsesta asti, että tähän saakka. Että on ollut koko ajan rinnakkain mukana ihan elämässä, arjessa ja nyt töissä. Joo. kyllä. Millä tavalla sä koit sen, kun sä menit mukaan joukkueeseen? Osasitko sä puhua silloin jo suomea vai opitko sä sen sitten vasta myöhemmin? Itse asiassa se oli se syy, miksi mä lähdin siihen harrastamaan jalkapalloa, koska halusin oppia sitä kieltä nopeammin. Tiesin, että niinku itse tunsin itteni sen verran hyvin, että liikkuessa ja vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa niin pystyi paremmin sitten sisäistämään ja oppii asioita, mitä en ole enää ennen koskaan niinku kohdannut niitä. Niin tiesin, että on helpompaa reitti, niin sanotusti. Joo. Minkälaisia kokemuksia sulla on siitä, kun
sä menit siihen joukkueeseen mukaan? Otettiinko sut hyvin vastaan? No joo, 2000-luvulla ei ollut hirveästi, niin kuin, kun mä maahanmuuttaja ja Jyväskylästä, mä sinne Jyväskylään, että sekin jäi mainitsematta, että niin Jyväskylä. Joo. Niin, et kyllä se oli vähän ihmeellistä, että olin ainoa ulkomaalainen silloin, mutta hyvinhän ne otti vastaan, ei siinä sen kummempaa. Itselleni oli vähän vaikea lähteä mukaan, mutta kyllä pikkuhiljaa, kun asiat lähti käyntiin, niin oli helpompaa sitten mennä siihen joukkojen sisään. Mutta kyllä hyvin valmentaja pelaajat otti mut vastaan ja ne kyllä sisäisti sen, mikä mun tilanne on. Ne tuli vähän vastaankin. Joo. Millä tavalla siinä tilanteessa esimerkiksi just valmentaja ja muut pelaajat otti sen huomioon, että millä tavalla he auttoi sua? Kyllä ne huomas, että kieli ei ole mikään parasta. Sitä myöten vuorovaikutus on tosi heikko. Ja sitä myötä myös itsetunto on aika alhainen. Niin kannustamalla ja just nimettämällä Rassu, silloin oli vielä Rassu ja Rasse, joo, niin kyllä pikkuhiljaa huomasin, että hei, ne ottaa mut huomioon. Että kyllä se toi pikkuhiljaa niin sitä itseluottamusta ja sitä kautta, kun itseluottamus tulee, niin sit saa uskolla niin puhua ja olla vuorovaikutuksessa sekä pelaajan ja valmentajan kanssa. Ja sitä kautta sä opit sekä suomalainen kulttuuria ja sitä kautta kieltä. Eli minkä ikäinen sä olitkaan, kun sä menit tähän jalkapallotoimintaan mukaan? Niin. Joukkueeseen menin 11-vuotiaana, eli vuosi sen jälkeen, kun muut oli asunut Suomessa. Niin vuosi heti sen jälkeen menin joukkueeseen. Se oli kyllä tosi niin kuin, itse asiassa opettaja vähän ehdotti, että sun kannattaa meillä, kun mulla oli jonkun verran taitoja. Ei ollut edes mielessä joukkueessa, koska eihän Iranissa ollut mitään joukkueita. Kaikki niin oli katufutista ja yksilöharjoitusta. Ei ollut joukkueena. Vaikka tulinkin Suomeen, ei mulla 11 vuotta ollut käsitystä siitä, että täällä voi harrastaa jalkapalloa. Niin kuin kyllä opettajat ja siinä koulussakin oli pelaajia, jotka niinku sanoi, että hei Rasse, sun kannattaa niinku tulla joukkoja sinne. Ja olin, hei, onko sellainen niinku olemassa? Mä olin niinku ihan, ei, en mä tiennyt. Menin vuoden jälkeen, se oli tosi mukavaa. Joo, ja saitko nopeasti uusia kavereita? Ja Kyllä. Mulla on vieläkin kavereita, joka pelaa Interistä. Niko Markkula pelattiin ihan samassa joukkoissa, JIK:ssa. Kyllä. Aika on vieläkin jäänyt, että totta kai. Kyllä. Sä sanoit, että siitä tuli sitten lisää itseluottamusta siitä jalkapallon myötä ja muuten, niin tuntuuko susta siltä, että semmoinen niin kuin yhteiskuntaan sopeutuminen oli sit myös se jalkapallon myötä niin kuin helpompaa? Kyllä. Se on juurikin näin, että sä pääset niin kuin siihen sisälle, että näet minkälainen ympäristö, ilmapiiri ja sitä kautta sä on helpompaa sisäistää sitä kulttuuriin, jalkapalloon liittyvää ja on vaan niin kuin helpompaa sitä kautta. Kyllä. Joo. Sä sanoit, että joukkuekaverit ja valmentaja otti sut tosi hyvin vastaan, mutta koitko sä ikinä mitään sellaista rasistista käytöstä tai syrjimistä tai sellaista niin kuin jalkapallossa tai sen ulkopuolella? Omassa joukkueessa ei, mutta sitten kun pelataan vastustajan kanssa sun muuta, niin kun oltiin 3-0 johossa, niin kyllä se sieltä sun soitto tuli. Mutta kun mä itsekin tiedostelin sen asian, että niinku, et ei tässä mitään hätää ole, että kyllä nyt meni tunteisiin vastustajalla. Että siinä sitten joukkuekaverit ja varsinkin valmentajat tuli tukea antamaan, mutta onneksi ei ollut mikään pitkäkestoinen, että pikkuhiljaa sekin lähti sitten myös. Millaista sä ajattelit, että sun elämä voisi olla, jos sä et olisi mennyt pelaamaan jalkapalloa? Tosi hyvä kysymys. Millaista elämää? Mä voisin sanoa, että mulla ei ainakaan hyvin, koska sen pitäisi nyt ymmärtää, että jalkapallo on varsinkin ulkomaalaiselle sellainen niin kuin tie pelastukseen. Et kyllä Iranissa ei meillä ole mikään paras tilanne ollut. Et se oli sellainen, jalkapallo periaatteessa vei ajatukset muualle. Ja kaiken lisäksi antoi sulle intohimo ja periaatteessa sä saat niinku tuntea rakkautta. Siis se oli varmaan ensimmäinen rakkaus oli se, että sä rakastat siihen lajiin. Niin se oli niinku tosi tuntematon juttu ja se oli tosi vetävä.
että se veti itsensä puoleensa. Joo. Ja joo, kyllä. Joo, niitä on vähän vaikea kuvitella, että olisi elämää ilman jalkapalloa. Ja se on sit varmasti antanut sulle myös aika hyvät eväät niin kuin just tulevaisuutta varten. Mä voisin sanoa, että ei mulla ikinä olisi ollut näin hyvä niin kuin vuorovaikutus mun mielestä. Tai ainakaan tällä tasolla itseluottamusta ei. Kyllä niin kuin elämän myötä se on niin kuin kasvattanut myös ihmisenäkin. Joo. Et niin kuin, sanotaan, että niin kuin koulussa kasvatetaan ja kotona opetetaan, mutta mä oon sitä mieltä, että kyllä nyt jalkapallo myös kasvattaa, koska siinä käytetään myös tunne- ja vuorovaikutustaitoja. Et kyllä myös se niin kuin työelämässä ja elämässä, niin kuin, se on niin hyötyä. Kyllä. Mitä sun mielestä me voitais seurana tehdä paremmin ja mitä muutkin seurat voisi tehdä paremmin, että maahanmuuttajataustaisilla lapsilla ja nuorilla olisi niin kuin, tai miten heillä olisi paremmat oltavat, miten heillä olisi parempi olla niin kuin meidän seurassa? Parastahan on just se, että niin kuin on niin kuin suomalaisten yhteiskunnassa, sen suomalaisen kanssa tekemisessä, ja sitä kautta on helpompaa sitten niin kuin lähteä sitten purkaamaan sitä omaa osaamista. Mun mielestä on parasta, että niin kuin on vaan siinä ympäristössä. Viime kuukausina otsikoihin noussut Black Lives Matter on maailmanlaajuista liikehdintää, mutta muistuttaa meitä jokaista yksilöinä tekemään jokapäiväisessä elämässä valintoja rasismin kitkemiseksi. Jalkapallo elää kulttuurisesta moninaisuudesta ja se on sellainen sanoma, jota me halutaan levittää seuratoiminnan ihan jokaiselle osa-alueelle. Ei anneta epäluuloja ja tietämättömyyden luoda ahdistusta ja pahaa oloa, vaan puhutaan rohkeasti, keskustellaan ja kysellään.